Vielä muski. Mut sit maisenkin kyllä varmaan tarvii heittää se viikanen verran. Niin maisa. Tästä voi maksaa. Vielä muski. Ootte liian kaunit, että voi kiitos. Jos. Muna seis. Okei. Kiva. Voinko me sit mennä etupenkille? No mene. En mene! Miksi mä sanoin tolleen? No. Sure. Turun Cinematic Universeen droppas uusi hahmo Maisa. Kyllä. Joo. Maisan aina tää liveissä katsomaan. Maisan ensimmäinen live-katsoja. Lahjoittaja. Kyllä. Ja katsoja. Juhis. Muhis. Niin, toi on Maisa. Moi, mä oon se. Pupu, sä haluat päästä ulos ikkunasta. Niin, Pupu haluu ulos. Olisiko aika imppaa ja pupua kohta? Joo. Mitä sä vinkkailet? Mitäs vinkkailet? Joo. Tää on hyvä! Ai, tosi hyvä! Oi, kiitos. Haluatko se muna? En tiedä, mitä se on. Joo. No anteeksi, et saa ikinä anteeksi. Ihan hirveä juttu, ei tätä voi kyllä antaa anteeksi. Voitu kevättä ilman sua. Miksi mun kyrpä nousee? Oliko se jo? Saanko rukkaa? Okei, no mieleen. Aha. Kiitos lahjoista. Tänkin. Mitä vittua? Pehmeä jänis, ihanaa. Mä ihan sekoiluks, Jade. Näytä mulle, missä on sun rusketusraudat. Mitkä raudat? Mikä sun nimi oikein? Mitä? En lähde. No älä sit lähde. Sä voit ihan niitä päättää, jäät sä vai lähet sä? Ei missä. Sun maku jäi mun huuliin, tosi tartun. Oi. Joo. En saa sua mielestä pois. Niinhän se helpompaa ois. Ei, mutta tämähän on vähän reaal. Tää on niin hyvä. Ei, mutta toi nimi. Ei nyt sulle. Ai siis mikä? Kun tää biisin nimi on Kevät 22. Totta. Mutta ei mietitä sitä sen enempää. Mulla on vaan pakko mainita. Minä otan yksi teiltä. Mitä? Vedän mun käteen. Mitä sä haluat, että mä vedän sun käteen puukan vai? Niin. Kun sun maku jäi mun huuliin, toksu tarttui mun vaatteisiin kiinni. Moi. Mun enempää kiiltää. Voiko vasenpuolinen bäddi olla mun tyttis? No en nyt tiedä. Mä en tiedä, haluaisinko mä nyt kyllä poikista. Mut kiitos, että mä oon bäddiä. Mikä toi blondi? Tässä on 2 blondia. Russian. No. No. Vedä mun käteen. Mitä? Millä? Millä sä haluat, että mä vedän sun käteen? Puukollako? Toi oikein toimii, että sä sanot tolleen. Koska toi... Se onko se niinku sun eka? Eli? Ei. Vasen certified bäddiä. Kyllä, chile. Chatti, jos me kuvataan vielä liveissä, kun vähän vaatteet, niin mä voin näyttää teille mun asun. Joo. Me voidaan kaikki näyttää meidän asun. Joo, mä pidän teille vaatteiden vasta. Ootte kyllä negatiivisen. Hei, miksi puukolla ootte? No,